Vierasmaalien turvin pääsi tähän otteluun myös Ilves, joka Lurganissa Pohjois-Irlannissa ensin hävisi vierasottelunsa 2-3, mutta sitten kotivoitto 2-1 riitti täällä Ratinassa jatkopaikkaan. Kiitos juuri tuon vierasmaalin säännön. Ilveksellä on kauden päättyessä melkoinen miespula, mutta 11 pelaajaahan riittää aloitukseen. 15 on terveen kirjoissa. Jelmi ja Tsakon ovat tässä kokoonpanossa kärjet. Keskikentällä pelaavat Aaltosen veljekset ja Mark Tsiadulevits. Muut ovat sitten täydellisesti puolustustehtävissä. Ottavio Bianchin, entisen napolilaisvalmentajan luotsaama Rooma, on tietysti tässä pelissä ylivoimainen voittajasuosikki, vaikka siltä on loukkaantumisen takia poissa. Muun muassa joukkueen kapteeni, Italian maajoukkueen keskikenttäpelaaja Giuseppe Giannini. Kun kärjessä kirmaavat saksalainen maailmanmestari Rudi Völler ja Italian maajoukkueen hyökkäjistön kuulunut Andrea Carnevale, toisen maailmanmestarin Thomas Hesslerin tukiessa taustalta, vaikuttaa jo yksin tämä asetelma aivan hurjalta sunnuntaina SM-liigassamme 6. sijoittuneen Ilveksen puolustuspelille. Mutta jalkapalloilu on yllätysten peli, eikä mikään ole varmaa ennen kuin loppuvihellys on soinut, eikö niin? Jalkapallossa on kaikki mahdollista ja tiedossa on, että Ilveksellä on vastassa todella kova ammattilaisryhmä. Mielestäni ratkaisevan tärkeää on se, että rohkeus ei saa pettää missään vaiheessa. Itseluottamusta täytyy olla ratkaisujen tekemiseen ja sen takia, että saadaan oma suoritus 100% esille. Erittäin tarkka yhtenäinen joukkuepeli on Ilveksen ase ja sillä on mahdollisuus venyä jopa yllätykseen tällaisessa ottelussa. Näin maajoukkueemme päävalmentaja Jukka Vakkila, joka tiiviisti seuraa kanssamme ottelun tapahtumia. Tuomariston Puolasta Mikael List-Kiivits, päätuomarina rajamiehet Slavomir Retsinski, Kristof Slapik ja joukkueiden kapteenit numerot 9 Ari Hjelm Ilves ja Rudi Völler AS Rooma. Ja joukkueiden kokoonpanoista lisää sitten kun ottelu on alkanut. Ja näin ottelu on pelattu sitten jo 17 minuuttia. Numerot ovat edelleen 0-0. Ja aivan yhtä pirteästi kuin juuri nytkin on Ilves oikeastaan pelannut koko ajan. Se on pystynyt vierailemaan tuolla AC Rooman maalivahdin Servonen vartioimalla maalilla ainakin yhtä usein kuin vastustaja sitten Mika Malisen luona kentän toisessa päässä. Kulmuritilastoa Ilves johtaa 2-1. Tosin on sanottava, että kummallakaan nyt ei aivan vaarallisia maalintekopaikkoja ole ollut, mutta joka tapauksessa peli on ollut värikästä, sitä on ollut iloista seurata ja mikä tärkeintä, tuntuu siltä, että Ilveksen pelaajilla on tänään itseluottamusta. Ilves on täysin tasavertaisesti esiintynyt kentällä ja tuo itseluottamus ja rohkeus kyllä huokuvat otteista. En tiedä mistä se johtuu, vastus on todella kovaa luokkaa, mutta ilmeisesti kuitenkin ei koeta paineita tällaista joukkuetta vastaan. Pelataan vapautuneesti ja Ilves on todella hyvin pelannut. Ja katsomme sitten noita joukkueiden kokoonpanoja kohta myös hieman tarkemmin, vaikka nimet ja numerot jo ruudussa näittekin pelipaikoistahan. Ne eivät sinänsä kertoneet mitään. Vapaapotku aivan keskirajalta tuon upean syöksyn jälkeen roomalaisille Neela antaa De Markille oikeaan laitaan. Ja sitten tulee väliin taas suomalaispelaaja ja näin Ilves saa kaiken lisäksi vapaa potkun. Mika Aaltonen oli tuo pelavapäinen pelimies, joka vaparin Ilvekselle tässä tilanteessa hankkii. Pekka Mattila sitten vapaa potkua antamaan. Pekka Mattilahan teki 2 maalia Glenavonia vastaan siinä 2-1 voitossa, joka Ilveksen toi tähän peliin. Völler, Van Hessler, Rooman saksalaispelaajista jäi tamperelaisten väliin. Ja häntä tavoitellaan pallolla nytkin. Hessler hän on pienikokoinen väkkärä, vain hieman yli 170 sentin mies, kun Pekka Mattila tulee rinnalle. Katselevat he maailmaa melkoisesti eri korkeuksilta. Mattilalla on tuota pituutta
189 senttiä. Kaukaa yritetään löytää oma kärki Carnevalelle. Tuli siinä pistosyöttö. Sitten Carboni nousee ylös, jättää taakse. Di Mauro laukaisee ja näin tulee italialaispusku. Föllerin pusku siellä maalivahdin alueella. Ei mahda mitään, 1-0. Numerot menevät nyt sitten roomalaisille, kun oikeinpäin sanotaan. Ilves 0 ja AS Rooma 1. Ja tässä tilanne uudestaan, puolustaja Carboni keskittää Föller ja sitten siellä on vielä Carnevale aivan maalirajalla jatkamassa. Kyllä, siinä oli todella ammattimainen keskitys Carbonelta. Hänet taklattiin. Jari Aaltonen siinä pääsi hyvin peittämään ja suoritti jopa taklauksen, mutta siitä huolimatta loistava keskitys tuonne takatolpalle. Mika Malisen ulottumattomiin, hän ei tuolle voinut mitään. Föller puski alaspäin oikeaoppisesti ja siellä oli vielä Carnevale, joka viimeisteli maalin. Maaliinhan pallo eikä olisi muutenkin mennyt, mutta todella Andrea Carnevale puski sitten aivan ennen maalilinjaan, toi lisävauhtia pallolle ja näin sitten valitettavasti melkein heti tämän lähetyksemme aluksi näitte roomalaismaali, vaikka juuri pääsimme Ilvestä kehumasta, mutta tällaistähän tämä jalkapalloilu on. Pelin alkua me emme pystyneet teille näyttämään, koska meillä on rajoitettu lähetysaika. Toivotaan nyt sitten, että Ilves ei tästä masennu, pysyy pelissä yhtä hyvin mukana kuin se on ollut tähänkin asti ja kenties sitten vielä pystyisi vaikkapa tasoittamaan. Kyllä, vierestä voin vakuuttaa, että tämä oli ensimmäinen tilanne vastustajille, että Ilves on hyvin tähän asti selviytynyt. Toivottavasti myös jatkossa tiiviys säilyy, se on erittäin tärkeä, tilan ja ajan antaminen tuolla läpimurtoalueella näille taitaville ammattilaisille on tietenkin pahinta, mitä voi tapahtua. Carboni, äskeisen maalin keskittäjä, yrittää tavoitella heitollaan Rudi Fölleriä. Siinä näette Janne Mäkelän otteista mainion näytteen. Janne on pelannut puolustajan tontillaan erittäin hyvin. Ja nyt sitten tulee rajaheitto. Marco De Marchi, puolustajapelaaja toiselta kentän laidalta, pitkien heittojen erikoismies. Mutta mitään ihmeellistä tällä kerralla ei ainakaan heti synny. Pallo kävi jo Mari Jelmilläkin. Suomalaiskärjellä Jelmiä työnnetään ja tästä tulee Ilvekselle vapaa potku. Ja vapaa potkun antoi nopeasti Petri Ojala. Petri Ojala, joka Ilveksessä on palloillut jo 9 kautta. Alun perin Hämeenlinnan pallokerron kasvatti, on tämä isojalkainen kaveri. Miika Juntunen ei palloon ehdi, näin roomalaiset pelaavat sen omalle maalivahdille. Ja lupasin, että katsomme hieman noita kokoonpanoja. Rooman maalissa siis 1 Giovanni Servone. Joukkue käyttää liberoa, 6 Sebastiano Neela. Ja sitten puolustajat 2 Marco De Marchi, 3 Hamedeo Carboni. Tuossa keskustassa katsotaan mitä tekee Föller. Pelaa Santos Aldair, joukkueen brasilialaisvahvistus, pelinumero 5. Ja keskikentältä löytyvät 8 Fabrizio Di Mauro, 11 Giovanni Piacentini. Föllerin heitto. Taustalaukausta ei tule. 4 Stefano Pellegrini. Edelleen noita keskialueen pelaajia Rooman joukkueessa. Pellegrini pelaa melkoisen alhaalla. Sen sijaan numero 7 Thomas Hessler on lähes kärkipelaaja. Hyökkäystilanteissa varsinaisia kärkiä ovat 10 Andrea Carnevale ja 9 Rudi Föller, jotka voimakkaasti olivat maalin synnyssä mukana. Minkälaisia havaintoja kaikkiaan olet tuosta Rooman pelistä tehnyt? No, Rooma näyttää pelaavan 3 puolustuslinjan pelaajalla, joista Brassi Aldair on selvästi määrätty vaarallisen Ari Jelmin pitäjäksi. Ja keskikentällä heillä on 4, ajoittain 5 pelaajaa, riippuen siitä missä Thomas Hessler pelaa. Hessler on enimmäkseen oikealla laidalla ja hän on todella vaarallinen. Hänellä on vastassaan useimmiten Pekka Mattila silloin kun hän nousee, mutta on tärkeää mielestäni, että myös Mika Aaltonen tuolta vasemmalta laidalta tulee auttamaan, että saadaan 2 vastaan 1 tilanne, koska Hessler on se, joka ratkaisuja pystyy tekemään. Kärkipelaajista Carnevale ja Rudi Föller ovat luonnollisesti miehiä, joita täytyy erittäin tarkkaan ja huolella seurata koko ajan, ja se edellyttää Ilveksen
pelaajilta sitä tarkkuutta ja Tseljakovin varmistusta tuossa takana vapaana pelaajana. Tietyllä tavalla tuo 1-0 varmaan vapauttaa AS Rooman peliä ja tällä hetkellä heillä on tietynlainen paine pois ja voidaan pelata ehkä paremmin sitä mitä normaalisti. Rooman rajaheitto ja sitten katsomme Ilveksen kokoonpanoa. Maalissa on siis Mika Malinen ja niin kuin Jukka kertoi, liberona Juri Tsevljakov numero 5, sitten 6 Pekka Mattila vasemmalla puolella ja 2 Janne Mäkelä puolustamassa. Ja sitten tuossa on ikään kuin keskialueella, voisiko heitä sanoa keskialueen toppareiksi, Miika Juntusta ja Petri Ojalaa. Ja keskialueelta sitten Mika Aaltonen on vasemmalla puolella ja tulee auttamaan puolustusta. Niin kuin äskenkin hyvin pari kertaa näitte. Jari Aaltonen oikealla puolella ja sitten keskialueen keskustassa 8 Mark Tsiedulevits, kärkipelaat 11 Marek Tsakon ja 9 Ari Hjelm. Tälläkö tavalla, kun olemme nähneet, olisit Ilveksen materiaalin ryhmittänyt, jos olisit joukkueen valmentaja? No kyllä, luotan siihen, että Ian Crawford on lähtenyt tähän hienosti. Siellä oli pääsemässä mies läpi. Lähtenyt varmasti oikealla tavalla. Miikka Juntusen paikka on hieman outo, mutta tässä tilanteessa Crawford on luottanut neuvostoliittolaispelaajan liberopeliin ehkä vahvemmin ja haluaa tuon puolustavan parivaljakon Ojala Juntunen tuon Mark Tsiedulevitsin alapuolelle keskikentälle. Se on tietyllä tavalla puolustusta varmistavaa. Toinen kulmapotku Roomalla, sen antoi Hessler tällä kerralla hieman heikosti, mutta saa itselleen pallon takaisin. Ilves ei pystynyt siitä palloa kuitenkaan ottamaan. Mäkelä, hyvä myös pääpelissä, niin kuin tuosta näitte. Ja sitten työtää roomalainen vastustaja, vapaapotku tulee Ilvekselle. Ja vapaapotkua antamaan Pekka Mattila. Pelattu on runsaat 25 minuuttia. Rooma siis johtaa 1-0. Suomalaisille varmasti tärkeämpää kuin se, millä pelipaikalla kukin on yhtenäinen joukkuepeli. Ja juuri näissä laitatilanteissa, mistä tuo ensimmäisen maalin keskityskin lähti, niin on saatava 2 Ilves-pelaajaa yhtä vastaan, jolloin tuo keskitys pystytään varhaisessa vaiheessa estämään. Se on tietynlaista modernia aluevartiointipeliä. Kuvassa hieman ontui Rooman puolustajapelaaja Marco de, ei vaan, hän oli Amedeo Carboni numero 3, jonka yhteistyö Fabrizio Di Mauron kanssa katkesi siinä hetkeksi ja näin tuli näitä rajaheittoja tamperelaisille. Jari Aaltonen, Aaltosen veljeksestä vanhempi, heittää taakse Ojalalle. Ojala yrittää sitten löytää Hjelmin. Hjelmin tekniikkanäytös aivan kulmalipulla. Carboni on kova puolustaja. Näettekö miten ulkosyrjällä pääsee Ari Hjelm tuikkaamaan keskityksen ja nyt kun Tsakon olisi ollut juuri tuossa, niin 1-1 ja siitä olisi tullut vai mitä Jukka? Upea suoritus Arjalta siinä. Hän taisteli ensin vartijastaan ohi ja sen jälkeen erittäin vaikeasta paikasta vasemman jalan ulkosyrjällä keskitti tuonne taakse. Ja tuollaiset esitykset pitävät täällä mukavan runsaslukuisen yleisön varmasti hereillä. Meidän selostuspaikkamme on italialaisten keskellä. Italialaisia on paikalla veikattu olevana 1000 henkeä. Aivan omalta kulmalipulta sitten roomalaisten rajaheitto. Tsiedulevits tuli vastaan. Sinne tulee myöskin Mika Aaltonen. Tsiedulevits näistä miehistä heittämään, mutta jättää pallon sitten Ari Hjelmille, jolla muiden taitojensa lisäksi on myöskin varsin pitkät heitot. Marek Tsakonin päätähän tuolla heitolla hakee, mutta kyllä siinä on roomalaispuolustuksella nyt selvä ylivoimatilanteessa. Mäkelä. Jari Aaltonen saa hyvän syötön Ojalalta ja sitten maalivahti Servone, joka suinkaan ei voi toimettomana seisoskella tuolla maalipuittensa välissä. Ei missään tapauksessa. Tuo äskeinen heitto erikoistilannekin osoitti, että
näihin kannattaa huolella keskittyä. Tällaisten pitkien heittojen jälkeen voi tapahtua mitä hyvänsä. Ilveksellä on suhteellisen hyviä pääpelaajia. Ja Chaconin on kyllä syytä hakeutua tuonne maalin edustalle hyvänä pääpelaajana aina silloin, kun päättyy päästään pelaamaan. Ilves on lähinnä tullut toistaiseksi oikealta Jari Aaltosen ja Ari Jelmin oikealta myös. Jelm hyvin taakse Tsedulevitsille ja sitten vasen laita on tyhjänä. Mika Aaltonen ei ollut ehtinyt nousta sinne. Chacon oli tuossa tilanteessa keskellä. Samoin tietysti Ari Jelm, joka osallistui jo pelitilanteeseen. Näin roomalaisille kuin lahjaksi heitto. Puoli tuntia pelattu. 0-1 numeroissa hieman harmittavasti suomalaisittain nollaan, mutta Ilveksen taisteluvire näyttää edelleen olevan hyvä, joten tässä saattaa jatkossa olla miellyttävää jalkapalloilua vielä edessä, jalkapalloilullisia herkkupaloja. Hieman helposti menee pallo nyt kieltäpaitaisesta joukkueesta yli ja rajaheitto tulee Roomalle jo vaaralliseen paikkaan. Syy siihen, että Ilves ei ole vasemmalta tullut ylös, se löytyy kyllä tuosta Thomas Hessleristä. Varmasti Mika Aaltonen on saanut ohjeita seurata tarkkaan Hessleria. Ja se estää hänen omat nousunsa ylöspäin. Hän ei halua ottaa riskiä, se on vahinko, koska Mika on erinomainen mies myös ylöspäin. Ilveksen maalipotku. Ja pallo sen jälkeen sitten Mika Malisella. Ilveksen toinen maalivahti Teuvo Moilanen. Hän loukkaantui Pohjois-Irlannissa ensimmäisessä osaottelussa tätä kappia Glenavonia vastaan. Sai kallon murtumaan, mutta toipuu kaikkien iloksi erittäin hyvin. Syytä ei ollut kuitenkaan miestä sitten nimetä tähän otteluun. Ja erinomaisesti taistelee Miika Juntunen, jättää Mark Tsedulevitsille. Ja Jari Aaltonenkin on tilanteessa mukana. Roomalaiset siinä jopa hieman hermoilevat ja suttaavat pallon yli päätyrajan. Ja näin tulee taas Ilvekselle kulmapotku, kun 32 minuuttia on peliä käyty. Ari Jelm antaa täältä oikealta puolelta nämä Ilveksen kulmurit. Ja vasemmalla jalalla kulmuri Ilves-kapteenilta varmasti tässäkin tilanteessa lähtee. Maalivahdin edessä Jari Aaltonen, Miikka Juntunen tekevät siinä maskia ja Ari varmasti kierteisellä yrittää tuohon etualueelle. Taustalta tulee hyviä pääpelaajia. Erittäin hyvin annettu kulma ja loistava laukaus siinä Janne Mäkelältä. Erinomainen yritys. Valitettavasti Janne vasemman jalan veto sitten menee kuitenkin maalin ohi ja näin ei Ilveksen maalitili tuosta tilanteesta avaudu. Mutta niin kuin sanoit, niin erittäin hyvin pelattu tilanne. Carboni. Andrea Carnevale. Hieman Tartanin puolelle ja rajaheitto Ilvekselle. Mäkelä. Vasta 20-vuotias olympiajoukkueemme pelaaja. Ja sitten Juri Tsevliakov tälle takaisin. Chacon Jelm hieman yhdessä Carnevale. Tulee ja ottaa pallo kahden Ilveksen pelaajan välistä. Kaatuu kuitenkin sitten Ojalaan, jota hieman jää katselemaan. Viime sunnuntainahan tämä numero 10 Andrea Carnevale pelasi ensimmäisen virallisen sarjaottelunsa sen jälkeen, kun hän vuosi sitten jäi kiinni piristeiden käytöstä ja sai vuoden pelikiellon. Andrea Carnevale on kuulunut Italian maajoukkueen hyökkääjiin. Feller odotteli rangaistusalueen rajalla. Hessler oli tuo saksalainen, joka oli pallossa. Tsedulevits. Mika Aaltonen jättää Mattilalle. Sitten Tsedulevits. Ja Mattila nostaa nyt turhan korkealle. Aaltonen ei saa tuota palloa. Taistelee kuitenkin loppuun asti. Jälleen Mattila pysäyttää. Ja Jari Aaltonen toisessa laidassa Jelmille. Eva Chaconille, joka hankkiiko kulmapotku.
Ei vaan rajaheitot. Hieman epäselvä oli tuo rajamiehen näyttö, ainakin täältä meidän vinkkelistämme. Joka tapauksessa Ari Hjelm ottaa pallon ja rajaheittoon hän menee kyllä. Tarinan rajaheitot hän saattavat olla aivan yhtä vaarallisia kuin nuo kulmurit. Tällä kerralla lyhyt heitto ja sitten sen jatkotilanteessa tulee paitsio. Ojalan syöttäessä Hjelm on paitsiossa, tämä Ilveksen kapteeni. (0-1) numerot siis Tampereen stadionilla, kun 10 minuuttia ensimmäistä pelijaksoa on jäljellä. Siitä huolimatta, että AS Rooma nostaa 3 pelaajaa tuonne kärkeen, kuten tässäkin tilanteessa, niin he eivät ota puolustuksen riskejä. 7 pelaajaa vetäytyy erittäin nopeasti pallon menetyksen jälkeen alas. Markki ja Aldair ottavat Chakonin ja Hjelmin vartiointiin. Neela vapaana liberona ja keskikenttä tulee poikkeuksesta tuonne alasapuun. Sevliakov. Ja hänestä pallo yli. Roomalaisille tulee heitto. Petri Ojala yritti saada pallon kiinni. Ojala on yksi niitä harvoja pelaajia, jotka raskaan SM-liigan pystyivät pelaamaan sillä tavalla, että olivat jokaisessa ottelussa mukana. 33 peliä hän sunnuntaina päättyneessä sarjassa ensi kerran kertyi jokaiselle joukkueelle. Aldair, Neela. Sebastiano Neela on tässä Rooman joukkueessa ainoa pelaaja, joka oli mukana jo vuonna 1983, jolloin joukkue voitti Italian mestaruuden historiansa toiseksi ainoan. Edellinen tuli jo 1941. Piacentinin syötön katkaisee Mika Aaltonen mainiosti. Sitten Mattila. Tavoittelee pitkällä pallolla Hjelmiä. Ja nyt tulee sitten varoitus. Yksi on annettu Tsiadulevitsille aivan ottelun alkuhetkillä. Ja katsotaan, tulkitsinko noita tuomarikäsimerkkejä äsken oikein. Ei tule varoitusta tällä kerralla. Siinä oli ilmeisesti puhuttelu pelaamisesta vihellyksen jälkeen. Näin, ja nyt annetaan Ilveksen vapaa potku. Mattila sen antaa, ja tuollaiselta etäisyydeltä hän suunnilleen tykitti Glenavonin verkkoon. Silloin märällä kentällä nyt yritetään Mika Aaltosen pään kautta. Pallo menee sitten kuitenkin ohi. Servone. Maalivahti, joka ostettiin Roomaan Veronasta 1989. Hinta 17 miljoonaa markkaa. Sakon otti hyvin vastaan Jari Aaltosen syötön. Sitä aiemmin Juntunen katkaisi. Ojala. Carboni nostaa pallon korkealle. Ja vapaa potku on tulossa Roomalle. Sebastiano Neela. Ikää 30 vuotta. Kokenut libero, joka löytää Carbonin vasemmasta laidasta. Carbonin, joka on keskittänyt oikeastaan ottelun ainoa maalin, toistaiseksi ainoa maalin Ojala. Ja maalin, jonka teki AS Rooma. Tsiadulevits. Ja sitten hieman lyhyt syöttö, johon roomalaispelaaja on päästä pahasti väliin. Mutta tuon kummempaa vaaraa ei sitten tamperaismaalille kuitenkaan aiheudu. Carboni. Mäkelän päähän pallo Piacentini. Ja heittämässä Sevliakov. Mika Malinen. Mäkelä joutuu useasti
Karnevaaleja vastaan ja hän on monta kaksinkamppailua voittanut erittäin rohkeasti, noussut pääpuskutilanteisiin ja samoin Rooman vasemmalta nouseva puolustaja Carboni on usein Jannea vastassa ja siinä on tehtävää kyllä. Carboni on varmaan juuri se pelaaja, joka on tarkoitettu taustahyökkäyksen ylös, sama mies, joka keskittyy tuon maalle. Ja siinä oli tuo jo tutuksi tullut taistelupari Aldair vastaan Ari Hjelm. Ensin oli vapaapotku Roomalle ja nyt sitten otetaan Aria hieman toisessa paikassa ja nimenomaan häntä väärin. Eikä hän ole väärinottajana. Tsiadulevits antaa Ilveksen vapaapotku tästä tilanteesta. Aldairin päähän pallo. Pellegrini, numero 4. Ja jälleen pallo pois kentältä. Ojala. Mika Aaltonen. Kiertää, hieno keskitys, ei aivan Hjelmin päähän. Ja vielä on tilannetta, Tsiadulevits. Mäkelä. Hyvin taistelee Tsiadulevits, hyvin taistelee koko Ilveksen joukkue. Siinä nyt syöttö ei ole paras mahdollinen. Juntunen tulee tilanteeseen. Sakon ja menettää Karnevale Hessler. Ja yksinäisenä kärkenä ylhäällä Rudi Völler, joka on tehnyt 41 maalia Saksan maajoukkueen. Ensimmäinen kerta, kun Mika Aaltonen vasemmalla jätti tuon Hesslerin vartioinnin vähemmällä ja nousi ylös. Hän oli ensimmäistä kertaa päädyssä ja upea keskitys ja ehdottomasti Ilveksen vaarallisin tilanne. Siinä oli Ari Hjelm hyvin lähellä tehdä osuman. Mika Aaltonenhan on erittäin nopea pelaaja ja hyvä keskittäjä. Toivotaan, että näemme tällaisia palloja häneltä enemmänkin. Kyllä, ja näitä on syytä nähdä, koska AS Rooma pelaa liberolla ja 2 vartioivalla pelaajalla. Se tarkoittaa sitä, että Chacon ja Hjelm ovat todella vartioinnissa ja taustalta täytyy tulla ne pelaajat, jotka pelaavat ohi. Hjelm, Chacon pystyvät tekemään tilaa liikkumisellaan ja viemään näitä vartioivia pelaajia. Ja näin tervetuloa sitten toiselle pelijaksolle. Sitä on pelattu runsaat 15 minuuttia ja tälläkin jaksolla on nähty vaihtelevaa hyvää peliä, missä roomalaiset kenties nyt ovat hallinneet palloa hieman enemmän kuin Ilves, mutta missään tapauksessa Ilves ei ole tässä kamppailussa toisellakaan jaksolla erityisesti alakynnessä ollut. Siinä joutuu nyt taistelupariaan Aldairia ottamaan Ari Hjelm sen verran railakkaasti, että vastustajalle tulee tuossa vapaa potku. Tämä kaksintaistelupari on koko ajan pelannut toisiaan vastaan kovaa, mutta rehdisti. Välillä toki sitten näitä vapaapotkuja on tullut. Ja nyt näemme heti sitten toisen jakson alkuun tähän lähetykseen erikoistilanteen. Hesslerin vapaapotku. Ja jos tuo oli harjoiteltu kuvio, niin hieman erikoisella tavalla siinä maalia haettiin. Kyllä silti uskon, että tuo matala oli tarkoitettu ja siitä oli tarkoitus suistaa jatkopallo, mutta siinä Karnevaali oli joka tapauksessa ehtinyt paitsioon. Ajoitus ei aivan toiminut. Haettiin yllätyksellistä ratkaisua. Ja sellainen se todella olisi tullut. Ja miksei tuolla tekniikalla olisi voinut onnistuakin. Joka tapauksessa numerot edelleen Roomalle 1-0 ja vajaat puoli tuntia Ilveksellä aikaa tehdä tasoitus tässä kamppailussa. Eikä se nyt ole mitään kotiin päin vetämistä, kun rohkeasti sanon, että täysin mahdollista. Sekin olisi, että tässä Ilves-maali nähtäisiin. Vaikka tämä Ilveksen vastustaja AS Rooma on ainakin saksalaisen jalkapallolehden Kickerin mukaan pahin mahdollinen. Tämä arvostettu alajulkaisua teki tässä kauden alkaessa oman ranking-listan. Ja rankkasi AS Rooman ykköseksi. Siinä on Chacon päästä rangaistusalueella Aldairin jaloista ampumaan kohti roomalaismaalia, mutta hyvän kehittelyn jälkeen mukana oli tuossa myöskin Mika Aaltonen, mutta rajaheitoksi sitten kuivuu tämä tilanne. Siinä Mika Aaltonen antaa hyvän pystysyötön eteen. Tässä on Ilveksen pelin avain, taustahyökkäykset. Mäkelä, Mika Aaltonen, heidän taustanousiaan tarvitaan ja sen seurauksena tässä heitto. Ja se on Hjelmin pitkä linko tuonne rangaistuspilkun kohdalle.
Marek Tsakonin päähän. Pallo ei aivan tällä kerralla mene niin kuin oli suunniteltu. Ian Crawford, Ilveksen englantilaisvalmentaja, näytti siinä myöskin tekniikkataitojaan. Hieman kentänkin puolella Ojala, jolle Hjelm antoi erinomaisesti päätyyn. Ojalan keskitys jää hieman vajaaksi, mutta jää siitä syystä, että siihen tulee roomalainen väliin. Ja näin Ari Hjelm saa nyt mennä odottamaan kärkipelaajan paikalle. Kulmapotkua, kun kulmuri tulee vasemmalta puolelta, sen antaa Mika Aaltonen. A-maajoukkueessakin esiintynyt pelaaja, joka tällä kaudella on kärsinyt vaikeasta polvivammasta, on nyt sitten syksyllä kuntoutunut peliin mukaan. Janne Mäkelän korkean pallon ottaa Juntunen alas ja siitä on tulla vaarallinen jatko. Ja edelleen Ilves kehittää painetta kohti Rooman maalia. Ojala pujottelee kuin nuorena miehenä tekniikkakilpailuissa ja kenties paremmin tuossa tilanteessa. Juntunen! Siinä Ilves taisteli niin hienosti, että väärin olisi ollut, jos tästä ei olisi tullut maalia. No näitä vääryyksiä jalkapalloilussa usein näkee. Nyt näemme riemastuttavan kotijoukkueen tasoituksen, kun 19 minuuttia on pelattu toista jaksoa, 64 minuuttia koko ottelua. Maalintekijä Tsakon ja siinä erinomaisen esityöntekijä Juntunen tätä ennen taisteli tilanteen Juntuselle. Petteri Ojala todella mainiosti. Hieno maali. Upea maali ja aivan ansaittu tämän hienon painostusjakson jälkeen. Petri Ojalalta hieno taistelu todellakin vasemmalla ja Miikka Juntunen saa suhteellisen avoimeen paikkaan, josta hän varmaan harkitsee laukaistako vai syöttääkö. Joka tapauksessa syöttö siitä tuli ja Tsakon oli juuri siellä, missä hyvänä pääpelaajana pitää olla. Ei ollut maalivahdilla tässä tilanteessa mitään mahdollisuuksia. Tilanteisiin nähden tällä hetkellä ansaittu. Juntunen jättää taakse Jari Aaltoselle ja saattaa olla, että vaikka Rooma on kokenut joukkue ja vaikka se on varautunut kaikkeen, niin tämä yllättävä tasoitus voi kuitenkin olla sellainen suihku, että sillä voi olla vaikutuksia molempiin suuntiin, joukkueen oman pelin tehostumiseen tai sitten jopa siihen, että rivit hieman sekoavat. Mene ja tiedä. Hjelm taistelee pallon kentältä ylös. Ilves on näissä Euroopan Cup-kilpailuissa nyt 4. kertaa Ilveksen nimellä. Tamperelaisittain uranuurtaja oli Ilves Kissat, joka 1970 osallistui UEFA Cupin karsintaan. Voitti kotonaan itävaltalaisen Sturm Grazin 4-2, mutta hävisi sitten vieraissa 0-3 ja putosi jatkosta. Tämän jälkeen Ilves on pelannut Cup-voittajien Cupissa Feyenoordia vastaan, Euroopan Cupissa Juventusta vastaan ja UEFA Cupissa Glasgow Rangersia vastaan. Ja maalintekijä Tsakon jälleen voimakkaasti pallon kanssa vieraiden rangaistusalueella. Tamperelaiset janoavat nyt sitten jopa johto-osumaa. Ja se tietysti tarvittaisiin, jos tässä aletaan jo ajatella jatkoon pääsyä. Seuraava osaotteluhan on 6. marraskuuta Stadio Olimpicolla Roomassa. Ilves ei ole koskaan aikaisemmin näissä Euroopan Cupeissaan selviytynyt toiselle kierrokselle. Parhaat saavutukset hänen suomalaisjoukkueilla ovat, niin nyt on selviytynyt toiselle kierrokselle ensimmäistä kertaa. Parhaat saavutukset ovat selviytymiset 3. kierrokselle arvostetuimmissa Cupeissa eli Euroopan Cupissa. Sen on tehnyt 6-9 ja tässä Cup-voittajien Cupissa Haka. Ja sitten myöhempinä vuosina, aivan viimeisinä vuosina nyt UEFA Cupeissa Turun Palloseura ja myös Rovaniemen Palloseura. Ja Hakankin lippuja on siellä katsomossa aivan oikea varmasti ne nyt tällä kerralla lähes paikalliskilpailijan eli Ilveksen puolesta liehuvat. Pellegrini joutuu spurttaamaan tuossa tilanteessa, jotta saa nopean Mika Aaltosen edestä pallon. Ilves sen sitten keskialueella ottaa. Aaltonen, juuri Mika Aaltonen tällä kerralla kuitenkin sitten syöttöyritys Hjelmille epäonnistuu. Pallo menee yli sivurajan. Ilveksen tasoitusmaali hermostutti selvästi ammattilaisjoukkue AS Roomaa ja
tuota hermostuneisuutta on Ilveksen nyt hyvä käyttää hyväksi. He saivat lisää potkua, jokainen pelaaja venyy lisää kaksinkamppailuissa ja edelleen aggressiivisesti pyritään eteenpäin. Viime hetken jopinpostejahan tuli Ilveksille sairastumisten muodossa. Näin muun muassa Seppo Nikkilä on joukkueesta poissa, mutta poissahan on sitten myöskin joukkueen kapteeni Giannini. Tuolta roomalaiselta hän katkaisi kylkiluunsa viime viikolla maaottelussa Neuvostoliitto Italia, joka oli samalla EM-karsintaa. Rizzitelli, Italian maajoukkueeseen kuuluva kärkipelaaja, on myöskin tästä Rooman joukkueesta pois, mutta tavallaan hänen paikallaan pelaa pelikielosta vapautunut Andrea Carnevale numero 10. Ja nyt tulee sitten juuri Carnevalelle rangaistus, eli varoitus ja vapaapotku sitten tietysti Ilvekselle. Ja yhden varoituksena on ottelussa, yksi varoitus on ottelussa ja tuomarin kirjaan merkitty. Ja sen sai Ilveksen englantilaisvahvistus Mark Giadulevits. Melkoisen temperamenttikkaasti tuossa pelattiin. Ja nyt sitten Jaakko Mattila pitkässä vapaapotkussa, ei vaan Pekka Mattila tietysti. Ja kunniapotku. Osuuko pallo? Ei osu matkalla italialaismuuriin. Ainakaan kulmuria ei tuomita. Melkoinen hevonen on potkaisemaan palloa tuo Pekka. Komea menee hieman keskelle, muuten siitä olisi tullut erittäin vaarallinen. Näyttää siltä, että Mattilakin on hellittänyt paineita tuon tasoituksen jälkeen. Nyt hän ylti siihen suoritukseen, mitä hän osaa. Pari tuollaista pitkää vapaapotkuahan todella oli ensimmäisellä jaksolla. En ole varma, olivatko ne mukana tässä nauhoituksessa. Ne eivät onnistuneet aivan samalla tavalla. Jari Aaltonen menee pallon kanssa. Yrittää sitten kantapääsyöttöä taakse Giadulevitsille, joka saa vastustajan kyynärpäästä, mutta peli jatkuu. Siellä ei ole aikaa jäädä tuskailemaan vietämättä jääneitä tuomioita. Yksinäisenä kärkenä yritti vielä palloon Ari Hjelm. Paljon töitä tehnyt taitava Ilves-kapteeni, mutta pallo tukevasti maalivahti Servonen hallussa ja hänelle sen tuuppaa taas puolustaja Marco De Marchi. Niin todella viime kaudellahan, vaikka AS Rooma jäi liigassa 9. se pelasi UEFA Cupissa varsin pitkälle, selviytyi loppuotteluun saakka. Hävisi sitten yhteistuloksella 2 pelissä Milanon Interille. Ja nuo Milano ja Torinon joukkueethan ovat Italian jalkapalloilussa ja Euroopan kentillä jatkuvasti olleet vahvoja. Ojala. Carnevale. Mutta on varomaton ja näin Mattila pääsee väliin. Hessler, Föller vie palloa. Hessler hakee keskeltä paikkaa. Föllerin keskitys epäonnistuu vain puolittain, koska mies tuolla tavalla hankkii kulmapotkun joukkueelleen. Siinä neuvostoliittolaispelaajan Juri Tsemljakovin kautta. Ja Thomas Hessler taas kerran kulmapotku antamassa, 25-vuotias mies, jolle olen antanut tässä ottelun aikana lisäsenttejä. Puhuin, että mies on 170 senttiä pitkä, oikea pituus on vain 166. Hän on tuollainen AS Rooman ja Saksan maajoukkueen Marko Myhr. Malinen, Mattila. Sakon, mutta paikalla on myös Marco De Marchi. Häiritsee sen verran, että Sakon ei pääse esteettä palloa viemään. Ja näin se liukuu sitten maalivahti Servonelle saakka. Pellegrini. Ojala. Ja sitten syntyy aukko Ilveksen puolustuspäähän. Di Mauro antaa Föllerille. Tilanteen selvittää Miika Juntunen. Pellegrini rakentaa uutta roomalaisyökkäystä. Di Mauro. Tsevljakov taklaa pallon yli rajan.
Pelattu 27 minuuttia ja numerot Tampereen Ratinassa, Tampereen stadionilla riemastuttavasti tasan 1-1. Fabrizio Di Mauro vastassaan Mika Aaltonen. Ja rajaheitto uusitaan. Pellegrini. Mattila. Ja erinomaisesti nousee Piacentini. Keskittää palloa tavoittelemassa myöskin Rudi Völler, mutta Mika Malinen sen kuitenkin ottaa. Hieman korkea tuo keskitys oli Völlerille. Ja nyt sitten kaadetaan tamperelaispelaaja. Aldair toimii siinä viikata miehenä. Näin Tsakon kentän pintaan. Tsakonhan pelaa nyt 3. kauttaan Ilveksessä. Ja vapaa potkun antoi Jari Aaltonen. Völler. Peli on vihelletty poikki. Vapari tulee nyt AS Roomalle. Ja Rooma on ottamassa ottelun ensimmäistä vaihtoa. Se voimme lukea tuosta rajamiehen liputuksesta. Kentälle tulossa numero 15, Fausto Salzano. Joukkueen 28-vuotias keskikenttäpelaaja. Ja siinä hän juoksee kentälle. Pellegrini nähtävästi, jos katsomme oikein, lähti tuolta kentältä pois. Ja näin Fausto Salzano sijoittuu tänne keskialueelle tosiaan. Malinen ja Völler palaa tätä ystävyyden merkiksi. Näyttää, että ei ollut tarkoitus ottaa väärin. Vapaa potku joka tapauksessa tulee tämän Hesslerin keskityksen jälkeisestä tilanteesta. Ja näin siinä jalka edelläpäin maalivahti ja Rudi Völler tulee, niin kuin tämän kärjen tapa hieman on. Näissä kovissa otteluissa on tärkeää, että myös maalivahti onnistuu. Ja Mika Malinen on nyt tuossa pari kertaa ottanut erittäin varmasti, avannut sen jälkeen hyvin. Juuri tällaisen Rudi Völlerin kanssa on oltava tarkkana, koska hän osaa tulla viimeksi maaottelussa Walesiä vastaan todella yllättäen maalin eteen ja tehdä niitä yllätyksellisiä ratkaisuja. Rooma lähti tälle toiselle jaksolle täsmälleen samoin kuin ottelun alussa, mutta nyt kun Ilveksen jokainen pelaaja on saanut lisää puhtia otteisiin ja parantanut peliä, niin Rooma on selvästi hermostunut ja Rudi Völler on siellä ehkä selvänä piikkinä. Muut tulevat erittäin paljon alas tekemään puolustustyötä. Servonen maalipotku, vajaat 15 minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Ja siinä Marco De Marchi antaa taaksepäin omalle maalivahdille. Nyt noissa tilanteissa roomalaiset varsin tarkkaan jo varmistavat. Ja tietysti aivan kauhukuvana tämän ylpeän ammattilaisjoukkueen mielikuvissa väikkyisi sellainen tilanne, että Ilves tässä tekisi voittomaali. Ja kaikki on mahdollista niin kauan kuin aikaa on, ja se käy amatöörijoukkueelta aivan yhtä hyvin kuin ammattilaisjoukkueelta. Ja vaikka roomalaiset sanovat, että heille tasapelikin olisi hyvä vieressä, niin kyllä taatusti he ovat pettyneitä, elleivät he tällaisia otteluita voita. Ja pallo menee Völlerin jalasta päätyrajan yli. Siinä rehti kaksinkamppailu Mattilan kanssa ja sitten maalipotku Ilvekselle. Rudi Völler on tehnyt Saksan maajoukkueelle 41 maalia ja se on todella paljon. Werner Bremen hän oli hänen seuransa Bundesliigassa Saksassa. Sieltä hän vuonna 1987 siirtyi AS Roomaan. Tsakon taistelee hienosti, etsii Jari Aaltosta, mutta tätä varjostaa sitten tiukasti Amedeo Carboni, taitava puolustaja, eikä päästä 25-vuotiaasta Aaltosen veljeksistä vanhempaa todellisen jalkapalloperheen kasvattia Jaria tuohon palloon. Servone antaa sitten pelivälineen kentälle. Juntunen, pukkaus menee roomalaiselle.
Piacentini. Salzano, Fausto Salzano. Ja häneltä venyttää pallon pois Petri Ojala. Piacentini. Ahdistamaan Hjelm. Ja sitten tuo voimaa tilanteeseen Ojala. Ja tuoko niin paljon, että siitä tulee jo vapaa potku roomalaisille. Siihen pallo asetetaan. Ja vaarallinen tilanne on syntymässä läheltä kulmalippua. Hessler antamassa vapaa potkua. Malinen nyrkkeilee pallon hyvin ulos. Aldair. Tilanne jatkuu. Carnival ei pääse. Ojala pääsee. Mutta pallo taas roomalaisilla. Hessler. Aldair. Ja hänen tykkinsä edessä sitten Tsakon yhdessä Jari Aaltosen kanssa. Peli vielletty poikki ja varmuuden vuoksi ottaa suomalaispelaaja Petri Ojala pallon kainaloonsa. Hyvin Ilves selvitti tuon koko joukkueen voimin vaarallisen erikoistilanteen. Ja tällaista venymistä tarvitaan. Kaikkien on osallistuttava puolustuspeliin. Ja tässä on huomattu, kuinka kokeneiden pelaajien merkitys on jälleen kerran tärkeää. Hjelm, Ojala, tällaiset jo monia kovia otteluita nähneet pelaajat ovat aivan ratkaisevassa osassa tässä vaiheessa peliä. Mattila. Pitkä puolenvaihto. Jari Aaltonen pallon pelaa perään. Marco De Marchi varjostaa häntä. Ja rajaheitto tulee Ilvekselle. Ja 1-1 numeroissa siis ollaan, kun peliaika on jäljellä 10 minuuttia. Hjelmin pitkä heitto ja nyt sitten onnistuminen tuosta Tsakonin pään kautta. Katsotaan. Hyvin Hjelmi linkoaa ja Tsakonin päähän pallo menee, mutta aivan sieltä sitten rajalta ottaa Servone kiinni. Miika Juntunen, tämä mies on ahdistamassa, mutta ei aivan pysty sillä tavalla häiritsemään maalivahtia, että tuossa mitään maalintekomahdollisuuksia olisi. Kyllä 191-senttinen Servone siinä hyvin pallon kanssa kestää Juntusen ahdistelut. Juntunen on kuitenkin kaiken kaikkiaan hänkin varsinkin tällä toisella jaksolla pelannut hyvin. Juntunen on parantanut toisella jaksolla selvästi. Ensimmäisellä puoliskolla oli hieman haeskelua, mutta nyt hän on hyvin merkittävästi ollut mukana ja päässyt jopa hyökkäämään. Oli järjestämässä tuota arvokasta tasoitusmaalia. Erinomainen oli Hjelmin vasemman jalan keskitys äsken, jonka jatkotilanteessa sitten valitettavasti Sebastiano Neela hieman loukkaantuu ja tässä tulee nyt sitten pieni lääkintätauko. Sebastiano Neela pystyy pienen lääkinnän jälkeen ottelua jatkamaan. Tuo 30-vuotias kokenut Rooman joukkueen libero. Roomalaisilla nyt jo vapaa potku oman kenttäpuoliskon puolivälistä. Neelahan äsken törmäsi Harri Hjelmin mainion keskityspallon jälkeen Marek Tsakoniin, joka myös tuli voimakkaasti palloa tavoittelemaan ja sai siitä kylkeensä tällin, joka tietysti tuntui, mutta näin mies sitten pysyy tuolla Rooman puolustuksessa ja nyt voimme sanoa, vaikka liberosta on kysymys, niin pysyy varmasti alimpana pelaajana. Sen verran tarkasti Rooma nyt tässä vaiheessa pelaa. Jari Aaltonen keskitys. Ja siinä on roomalaisjalka jo välissä, pallo on käynyt päätyrajan yli. Kulmapotku tulee Ilvekselle ja siinä Jari Aaltonen, joka oli tilannetta järjestämässä. Jari Aaltonen pelasi SM-liigassa 28 ottelua, teki 3 maalia. Näistä Ilveksen pelaajista hän ylivoimaisesti paras maalintekijä oli tämä mies, eli Harri Hjelm, 16 maalia. Ja liigassa hän pystyy pelaamaan 31 ottelua. Harikin kärsi alkukaudesta pahoista jalkavammoista. Ja vasurilla kulmapotku lähtee. Tsakon jälleen kerran puskemassa ja sitten jatkossa siellä on myöskin Hessler
toimittamassa palloa kentältä ulos. Ja näin Ilveksen kulmuriylivoima pelissä jatkuu. Vasemmalta puolelta antaa nyt sitten Mika Aaltonen kulmapotkun. Aivan täydellinen tuo Tsikon äskeinen kulma, mutta käsittämättömästä syystä Mattila ei ylettänyt. Siinä oli kova kierre. Erinomaiset molemmat kulmapotkut ja juuri näillä on mahdollisuus ratkaisu tehdä vielä vaikka ottelun tässä vaiheessa. Ja jälkimmäisen kulmapotkun antoi siis Mika Aaltonen. Ja niin kuin näette, 5 minuuttia, ehkä 6 minuuttia lisäajan kanssa on ottelua jäljellä ja Ilveksellä aivan kaikki langat selvästi käsissään otteluna tässä vaiheessa. Italialainen hyppää selvästi Jari Aaltosen selkään. Ja tunteet käyvät jo hieman kuumana. Amadeo Carboni on Jari Aaltosen kanssa ollut sen verran vaikeuksissa, että siinä nyt sitten tuossa tilanteessa jo hieman maksellaan kalavelkojakin. Salzano on toinen italialainen, joka ponnistaa tilanteeseen. Ja ainakaan tuossa tuijottelussa ei Jari Aaltonen, joka itseluottamusta puhkuen on pelannut koko ottelun, siinä hän ei ainakaan toiseksi jää. Ilveksen vapaa potku, Servonen nyrkkeilee. Salzano, liikkeellä pieni keskikenttäpelaaja kentän pintaan. Tuossa tilanteessa sitten Tsiadulevitsin toimesta. Noista äskeistä Jari Aaltosen ilmeistä näkyy tuo itseluottamus ja se on avainkysymys näissä otteluista. Ei ole syytä kunnioittaa pelaajia, jotka vastassa ovat, saavatko ne mitä palkkaa hyvänsä. Jari Aaltonen on muutenkin toisella jaksolla päässyt hyökkäämään tuolta oikealta ja siitä on syntynyt monta vaarallista tilannetta. Se on eräs toisen jakson pelinparannuksen syitä Ilveksen osalta. Ja tuossa vaikka Rooma nyt pitkään syötti 6-7 kertaa mieheltä miehelle, niin näitte miten Ilveksen kärkipelaajat tekivät todella vimmatusti töitä Jenni ja Tsakon. Samoin kuin myös sitten tässä Janne Mäkelä saadakseen pallon oman joukkueen haltuun. Ja tällä taistelutahdolla ja itsetunnolla on mahdollistunut se, että pelissä ollaan todella 1-1 numeroissa, kun Föller, aina vaarallinen Föller, on siinä sitten kaataa kylmän suihku meidän kaikkien suomalaisen jalkapalloilun ystävien niskaan taas kerran. Sinullahan on ikäviä muistoja maajoukkueesta tästä kaverista nimeltä Rudi Föller. Kyllä hänet muistetaan, hän on aiheuttanut kylmää suihkua ja onhan hän maailmanmestarien hyökkääjä ja sen hän tässäkin osoittaa. Hesslerin kulmurista pukkaa Aldair ohi maalin ja tilanteessa mukana myöskin Carboni. Ja näin tässä kelloa jo alkaa vaistomaisesti katsella. Tasapeli olisi joka tapauksessa Ilvekselle erinomainen saavutus, vaikka voittokaan ei ole mahdottoman kaukana ollut. Missään vaiheessa ottelua ei ole ollut sellaista tunnetta, että peli repeäisi rumasti roomalaisille. Mutta vaikka jalkapallokausi on päättymässä, ei se Suomessakaan eikä suomalaisten osalta suinkaan vielä tähän peliin pääty. Karnevaale kaadetaan. Jari Aaltonen on tuossa kaatajana ja vapaa potku on aivan oikein. Ensi lauantainahan pelataan Olympiastadionilla jännittävä kotimainen kauden päätös, cup-finaali. 6-9 Turun Palloseura, 6-9 hakee tuplaa. TPS ensimmäistä cup-voittoaan. Ja Jari Aaltoselle tuosta tilanteesta myöskin varoitus. Ja maajoukkue jatkaa myöskin vielä kautta. Ensi viikolla 30. päivä lokakuuta on viimeinen EM-karsintaottelu Ateenassa Kreikkaa vastaan ja sen jälkeen joulukuussa arvotaan MM-karsintalohkot ja MM-karsinta alkaa ensi vuoden puolella. No, tässä ottelussa nyt ei kovin montaa maajoukkueen pelaajaa ole tuolla kentällä ollut suomalaisista, mutta kaiken kaikkiaan suomalaisesta jalkapalloilustahan ja tämän vaiheen kunnosta peli on antanut hyvän kuvan. Erittäin ilahduttava, todella hieno saavutus jo tämä pelinen suoritus, mitä Ilves on esittänyt tänään. Ja tietenkin ilahduttaa se, että Ari Jelmo osoittaa olevansa huippukunnossa näiden huippuyksilöiden joukossa. Ja tässä on muitakin pelaajia, jotka ovat olleet matkassa ja ehkä viime aikoina loukkaantumisten takia lähinnä pois, kuten Mika Aaltonen. Demarkki saa pallon uudestaan laitaan. Vastaan tulee Tsakon, sitten Salzano. Varsin liikkeinen kaveri.
mutta toinen samanlainen tulee vastaan. Hän on Janne Mäkelä tuossa tilanteessa. Ja heitto tulee, sinne heittäjää vaihdetaan. Ilves pelaa nyt taktisesti oikein nämä viimeiset hetket. Viime hetken takaiskua yritetään välttää. Föller karkkyy koko ajan vaarallisesti tuolla alimpien puolustajien tasalla. Ja hänelle tietysti sitten muut roomalaiset yrittävät pallon saada. Salzano. Rajaheitto taas AS Roomalle. Kaksinkertaiselle Italian mestarille peliaika alkaa olla täyttynyt. Arjen vielä lähikuvassa eräs pelin hahmoja tänään. Mitä tekee Piacentini? Hänellä on pitkä heitto, mutta jättää sen puolipitkäksi. Andrea Carnevale tutustuu Tampereen stadionin nurmikon pintaan. Kylmää ja kosteata siellä on samalla. Mikael Listkivits katsoo jo kelloaan. Toivottavasti peliaikaa, sen päättymistä eivät aivan liikaa nyt ajattele sitten Ilveksen pelaajat, ettei tule mitään viime hetken takaiskua. Hjelm saa takaa potkun jalkaansa. Vielä ei erotuomarin päätösvihellys soi. Mutta peli jatkuu varsin katkonaisesti. Loppuvihellys voi tulla milloin tahansa. Meidän alkaa kohta olla aika kiitellä molempia joukkueita hyvästä jalkapalloillasta. Ja onnitella ennen kaikkea Ilvestä siitä, että he ovat vieneet jälleen suomalaista jalkapalloa askeleen eteenpäin. Tämä suoritus on nähtävissä miljoonien katsojien silmin eri puolilla maailmaa ja Ilves on pelillisesti pelannut hyvin. He eivät ole joutuneet paniikkiin ammattilaisia vastaan missään vaiheessa, ovat luoneet jopa enemmän vaarallisia tilanteita kuin kuuluisa AS Rooma. Ja siinä oli pieni paniikki tulla Marco De Markille, puolustajalle, joka oli tuikata yli päätyrajan, antoi hieman huolimattomasti omalle maalivahdille. Nyt oli Ilveksen pelaajista sitten Hjelm jäänyt tuossa tilanteessa paitsioon. Ja vielä tulee Rooman vapaa potku. Tuon paitsion jälkeen 1-1 numeroissa siis ollaan. Ensimmäisellä jaksolla Carnevale teki tuon roomalaisten maalin. Ja Sakon tasoitti sitten tällä toisella jaksolla 1-1. Ian Cronford, Ilveksen valmentaja, ansaitsee onnittelut niin kuin koko Ilveksen joukkue. Me kiitämme teitä kaikkia seurasta ja jäämme nyt sitten juhlimaan Ilveksen mukana. Näkemiin ja kuulemiin Ratinasta jalkapalloilua kello 17. Ensi lauantaina täällä TV2. Seuraavan kerran silloin Cupin loppuottelu Olympiastadionilta. Kiitos seurasta. Seuraamaan